jäätelöä tässä vedetään pyörämyrskillä. Mitäs sanon, onko, minkä makuinen? Hyvä on. Täällä on joku meininki ja täällä on joku robottihomma tuolla. En tiedä sitä, mitä täällä tapahtuu. Nyt maistellaan tämmöistä pyörämyrskyä. Pähkinä ja suklaata, niin maistellaan tässä sitten kohta tässä tällaista pähkinäsysteemiä. En tiedä, mitä täällä tapahtuu täällä ideaparkissa. Voisi vaikka jäädä tähän sitten nautiskelemaan. Vai mennään eteenpäin, kai sitä nyt johon voisi mennä kohta nautiskeleen tänne päin. Herkuttelemaan mennään kohta tämmöstä pyörämyrskyä. Täällä ideaparkissa käymässä. Tämmöstä. Kohta saadaan vedettyä pienet jäätelöt naamariin täällä. Niin, eiköhän se tästä mene eteenpäin tääkin päivä hienosti tässä. Katsotaan sitten, että mitä täällä muuten täällä. Niin tässä voidaan sitten odottaa ja maistella sitten tätä pyörämyrskyä. Näin. Katsotaan, minkä makuinen tää on. Siinä on pähkinä ja muuta. Jatka.